olympiatyylin nyrkkeilystä, niin ensimmäinen nimi on punaisissa ja toisena mainittu sinisissä ja ammattilaisissa toisinpäin. Kyllä se vaikuttaisi näin olemaan. Hyvä, että kaveri mahtuu kehäköysin välistä solahtamaan kentälle ja tuonne kehään. On muuten melkoisen kokoinen kaifari. On lihaksikas kaveri raskassarjalaiseksikin. Aika raamikas ja näyttää liikkuvankin aika kepeästi vielä tuossa, kun saa yksinään tallustella. Ja Pyykkönen tulee vastaavasti, vaikkakin edustaa nyt sitten Oulun Steel Ring Productionsia, niin siitä huolimatta Levi and the Leavingsin Pohjois-Karjalalla saavutaan kehään, joten tämä lienee nyt sitten ehkä isän perintöä tämä, jos isä tuolta Lieksasta kerran on. Näinpä se varmasti on. Onhan tuo hyvä kappale. Ja en sano mitään. mutta missä on Petri Pyykkönen? Sitä jo kehäkuuluttajakin ihmettelee. Jaha, ei tultukaan Levi and the Leavingsillä, taitaa olla vielä biisi hakusessa. Siellä kuuluu hauskoja letkautuksia. Siellä letkauteltaan kyllä. Kehäkuuluttaja sanoi, että manageri valmentaja Markku Piristä ei hyväksytä nyrkkeilijäksi. Onko tämä nyt taktiikkaa sitten antaa latvialaisen vähän jäähtyä tuolla kehässä? Ja nyt löytyy sitten Pyykönenkin. Ainakin uploadista päätellen. Ja jos verrataan nyt suoraan tälle silmämääräisesti Pyykkösen ja Sarodansin eroa, niin kyllä on Sarodans Sirodansa, niin on kyllä melkoisen paljon lihaksikkaampi ottelija kuin miltä Petri Pyykkönen näyttää. No, Pyykkönen on jänteikäs kaveri. Hänellä ei olla rasvaprosentti paljonkaan ylle 5, eli alle 10 lukemissa varmaankin pysytään toisin kuin latvialaisella saattaa olla noin 15, eli lihasmassa saattaa olla suurin piirtein saman verran kavereilla. Toisaalta latvialainen on vähän lyhyempi ja sitä kautta riskimpi raameiltaan. Niin kyllä siinä aika iso ero on, jos puhutaan, että Sirodans on sen 2 senttiä lyhyempi, mutta hän on yli 7 kiloa painavampi, niin kyllähän sinne jossakin se pitää näkyä, ja se kyllä näkyy tuossa kropan mallissa, mutta tästä nyt emme ole Mr. Olympia-kilpailuissa, vaan otamme Suomen ammattinyrkkeilyliiton ottelun, ja siinä kyllä niin joskus keveys voi olla voimaa, koska on nopeampi ja kestävämpi. Kyllä. Ja nyt on semmoinen tilanne, että selostamussakin nousee molemmat miehet, ja siitä homma käyntiin. Sähäkkää liikkumista on kyllä latvialaisella. Lähtee heti ensimmäisenä näköjään ottamaan kroppaosumaa. Sali on aivan hiljaa. Kaikki katsoo jännittyneenä, kukaan ei uskalla edes puhua mitään. Yhtään huutoakaan ei kuulu yleisöstä. Tällä hetkellä ainoa huuto, mikä kuuluu, niin on meikäläinen. Ja minäkin yritän pitää nyt huoli siitä, että häiritse tuossa edessä olevien katsomista. Hyvä Pyykköseltä pieni keholyönti. Joho, sitten tulee Pyykköseltä vähän tasapainon menetystä. Siihen Sirodans hyökkää. Sieltä hyvä vasen koukku ja lujaa lyödään. Todella kovia pommeja ne lyönnit, jotka tulee. Petri on päättänyt valita kehän kiertämisen alkuottelun strategiaksi. Eihän koskaan ole ollut kovin painostava ottelija johtuneen hänen pitkistä raajoistaan, joka voi vaikeuttaa hieman puolietäisyys- ja lähiottelua. Ja sitten taas tosiaan, kun katsoo, että Sirodansin minun mielestä kädet ei kyllä ole todella niin pitkät kuin mitä Pyykkösellä on suhteessa kehoon, niin siihen ei kyllä tuommoisen 111-kiloisen mörssärin kanssa kannata lähitaistelukoukkukilpailuun lähteä. Siinä tulee noutaja kyllä. Näin on, jos lyöntiosaamista vain löytyy, tekniikkaa. Nyt katsotaan sitten, että miten Pyykkönen pystyy tuolta ulkopuolelta nyrkkeilemään, miten hänen javi- ja suoralyönnit sitten puree latvialaiseen.
Ainakin hän toistaiseksi hakee hyvin paljon tuonne kroppaan. Tämän jälkeen 2-3 nopeaa jabia sitten vastaavasti latvialaiselta ne menee kyllä ohitse. Pyykkönen kiertää ulkokehää ja ulkopuolella keskikehästä, kuten juuri Aku sanoitkin. Ja molemmat selkeästi vähän mittailee toisiaan. Tässä ei vielä olta lähdetty kummankaan puolelta semmoiseen hyökkäyssotaan nyt, vaan oikeastaan haistellaan vähän, että miten tämä ottelu kehittyy. Kyllä. Nyt tuli oiva takakäsi Sidoransilta. Ja nyt on just se paikka, eli tuosta kun kehäköysistä Pyykkönen tulee takaisinpäin, niin siinä oikeastaan uskoisin, että ollaan Sirodanssin kannalta juuri siinä pisteessä, hän pääsee vastapallon puottamaan noita kroppakoukkuja. Ja nyt lähdettiin hakemaan sitten lyöntiä voimakkaammin päähän, mutta sen Pyykkönen pystyy slippaamaan ali. Mutta miten pystyy vastaamaan? Hirvittäviä on nämä pommit kyllä, että jos noita omiin kylkkiin pitäisi ottaa, niin se olisi 3 lyöntiä, ensimmäinen, ainut ja viimeinen. Sen jälkeen voisi kerätäkin luusa ja lähteä kotiin. Mutta ei tänään, ei näiden gladiaattoreiden kesken. Ai, siinä kyllä nyt Pyykkönen vähän tyykkää alaspäin vetäessä jabin ja sen kyllä Sirodans haistaa, pistää sinne saman tien melkoisen koukun ja pommi. Ja nyt ollaan sitten viimeisen 10 sekunnin paikkeilla. Ja sieltä kovia lyöntejä yritetään hakea, mutta ne eivät kyllä mene valitettavasti kummankaan osalta oikein perille. Ensimmäinen erä ohitse. Ja sanoisin, että aika tasapisteessä mennään tämä erä kyllä. Ehkä hienoisesti Sirodansilla parempi osumaprosentti. Niin, kyllähän Petri sai noita etukäden koukkuja alakertaan muutamia ihan hyviä, mutta voisi olla, että voisi tosiaan olla ihan kumminpäin vaan tämä erä. Siellä on, mikä tämä on tämä illan yksi tärkeistä eristeistä. Kyllä, Jemina Mäkelä näköjään kehätyttönä, kuten hänet tuolla kuulutettiin, käytämme näitä samoja termejä sen takia. Ja on siis promoottori sekä nyt sitten ilmaisemassa, että mikä herää milloinka lähtee liikkeelle. Kohti toista erää. Mitä odotat toisesta erästä? Odotan taas kovia ohilyöntejä. No niin, nyt pistää sitten pohjoisen mies jo viitsin puolelle. Mutta itse odotan sitä, että intensiteettiä lisää. Ja että nyt on ensimmäinen erä haisteltu sitä, että mitenkä kumpikin nyrkkeilee. Ja nyt lähdetään hakemaan sitten sitä, että yritetään päästä sen puolustuksen läpi. Yritetään saada sinne tuloksia aikaan. Ja tietenkin tuloksena toivotaan sitä, että sieltä saadaan se kaveri sinne nukkumaahan. Siinä erittäin hyvä jabi, muuten Pyykköseltä meni mielestäni suojauksesta suoraan läpi, mutta ei siinä kyllä latvialaiselle juuri näytä sille, että siinä honka hirveästi heilahtaa. Kovia on lyönnit, mutta menee puolustukseen. Hieman uhkarohkea tuo Pyykkösen vasen tuonne alas. Se jatkuvasti lyö tuota vasenta koukkua alakertaa vielä toisessakin erässä, joka voi tulla yllätetyksi, jolloin voi tulla yllätetyksi takakäden suoraan. Kyllä. Eli sieltä vastalyönti vastapallon. Näillä voima-asteilla aiheuttaa kyllä todella paljon vahinkoa. Et jos siitä nyt ei tipu, niin todennäköisesti on hetken aikaa sen verran pihalla, että se sitten antaa mahdollisuuden vastustajalle. Nyt hyvä lyöntikombinaatio Pyykköseltä, yleisö tykkää. Saman tien vastaa kyllä myös latvialainen omillaan. Sirodans tulee hyvin saman tien takaisin. Ja nyt mielenkiintoista Sirodans vaihtaa ulkopuolelle ja vastaavasti Pyykkönen pysyy nyt keskellä. Jälleen haki muuten tuon vasemman koukun tuonne kroppaan, mistä sanoit aikaisemmin. On vaan ajan kysymys, missä kohtaa Sirodans lukee sen pois. Mutta toisaalta, jos sen Pyykkönen pystyy hyvin harhauttamaan, niin vaikea siihen on tietysti lähteä myöskään lyömään, mutta se on sitten taas sitä nyrkkeilyälyä, että miten Sirodans siihen pystyy. Kyllä. Sehän, jos tarkasti katsoo, niin voi jotenkin ennakoida toisen painopisteestä sitä, että pystyykö hän vastaamaan esimerkiksi sillä takakädellä, mutta jossain vaiheessa voisi olla järkevää Pyykkösen kannalta lähteä kokeilemaan hämäystä alas ja sitä kautta vasenta yläkoukkua. Niin, tämä hämäystä alas ja oikea yläkoukkua. Niin, mikä pejottee. Upperkuttia vaan tulemaan. Mutta tämä on taas, me analysoimme ja katsomme, miten tämä tilanne menee, että tämä on upea katsoa. Nyrkkeilyä paikan päältä. Sitä ei usko ihan heti, että minkälaisilla lyöntivoimilla ja minkälaisilla lyöntinopeudella täällä oikein pelataan. Kun ollaan paikan päällä, esimerkiksi tuo lyönti, niin
sitä on vaikea kertoa, että millekä se näyttää paikan päällä verrattuna siihen, miltä sen televisiokuvassa. Sen verran on ruutia ja nopeutta, että ei sitä tavan kuolevaa, niin lyöntiä väistä sieltä komea oikea. Ja tämän jälkeen Sirodans lähtee hakemaan lyöntisarjaa. Se menee puolustukseen, jälleen sinne puotetaan vasemmalle alas kroppaan. Ja viimeinen 10 sekuntia samalla pyörähtää käyntiin ja 3 minuuttia häviää kyllä elämästä tämän kyseisen erän aikana aivan tuosta noin vaan. Ja minä sanoisin, että tämä erä menee nyt kyllä Pyykköselle. Ei isolla erolla, mutta tietyllä erolla. Mutta kyllä nähdään hyvää nyrkkeilyä tänä iltana. Sirodan näyttää sille, että pikkusen verran puuskuttaa, niin taitaa kyllä tehdä Pyykkönenkin, mutta ei kyllä ainakaan tuossa televisiokuvassa näytä sille, että yhtä paljon kuin mitä Sirodans. Tämä on tietysti se 7 kiloa enemmän, kun liikutetaan tuolla kehässä tuollaisella tempolla, niin se vaan pikkuhiljaa vie energiatason pois. Ja ne kroppalyönnit, kun se pikkuhiljaa tekee sitä tuhoa, niin se tekee sitä tuhoa. Kyllä. Ja mitä siinä sitten tapahtuu, kun sinne kroppaan tulee niitä lyöntejä, sinulla varmasti tästä on kokemusta kertoa, että miten se vaikuttaa nyrkkeilijään. Niin, kyllä se vaikeuttaa hengittämistä, jos joutuu jännittämään, ja jos ei jännitä, niin sitten se aiheuttaa jopa ihan oikeaa tuhoa sisäelimilleen. Ja nyt tulee sitten Sirodans kovalla lyöntisarjalla ja sinne 2 todella kovaa koukkua kroppaa. Ja nyt rupeaa näköjään latvialainen sitten latomaan. Sieltä alkaa tulemaan tuollaisia pienimuotoisia höyryjunia kroppaan. Siellä Pyykkönen vastaa takaisin, mutta hyvillä jabeilla muuten tuohon. Ja tämän jälkeen Sirodans kuroo tämän kiinni. Pyykkönen pitää nyt suojausta yllä ja parempi onkin. On kyllä mielenkiintoinen katsoa, tuo Sirodansin nyrkkeilytyyli on hyvin paljon rintakehää auki tuonne. Että ei ole niin poikittain niin kuin olkapäätä kohti vastustajaa, vaan aika paljon ja aika avoimesti tulee rintakehää edellä. Kyllä. Silloin olisi myös hyvä mahdollisuus aloittaa takakädellä, jos vain painopiste on oikea. Sitä kautta vastata Pyykkösen vasempaan koukkuun, jota hän viljelee alakertaan. Kyllä, katsotaan vaan. Ja edelleen sitten, jos kautta kun Sirodans löytää sen hetken, mihinkä se pamauttaa, niin sen jälkeen sitten voi olla, että täällä saattaa desibelitasot myös selostamossa jonkun verran nousta. Tuossa jo äsken kuultiinkin, kuinka yleisö alkaa elämään, alkaa pitämään meteliä ja hyvää niin, että pitääkin kulmataisteluksi. Ja tämä ei ole kyllä Pyykköselle hyvä paikka isoa latvialaista vastaan. Minuutti 35 nyt tätä toista erää takana. Ei kun hetkinen, 3. erää takana. Hyvin löytää sinne Sirodans tuollaisella pienellä koukulla Pyykkösen leukaperät. Pyykkönen ottaa siinä stepin ja ikään kuin syöksyy tuosta lyönnin läpi. Ja nyt on kyllä hyvä hetki ottelusta käynnissä, kun molemmat, sitten tippuu hammassuojat. Ja sitten vähän aikaa pidetään kelloa kiinni, 2 ja 9 suurin piirtein, kun sitten Sirodansilla tippuu hammassuojat. Ja sitten takaisin suojat paikalleen. Ja jälleen jatketaan. Tuossa jälleen haki muuten on tuo hirvittävä tuo läjähys, mikä tuolta kuuluu. Ja nuo Sirodansin koukut on kyllä, niissä on kyllä aikamoinen forssa takana. Kun katsoo ja kuuntelee sitä, että minkälainen ääni tuolta tulee. Hyvin pääsee kehäköysiä käyttäen Pyykkönen tuolta Sirodansin hyökkäyksen alta pois. Ei se nyt ihan roundabout ollut, mutta siinä oli semmoista samanlaista henkeä. Ja jotenkin semmoinen odottava ilmapiiri koko ajan. Joo, se on tuo raskas sarja ja kovat lyöjät tekevät siinä. Ja nyt on Pyykkösellä kieltämättä hieman ongelmia. Sirodansilta erittäin hyvä. Oi, siinä kovaa lyönti Pyykköselle perille. Ja näin on sitten taputeltu 3. erä. Ja minä sanoisin taas, että jos nyt pitäisi sanoa, niin Sirodansille tämä 3. meni. Kyllä, näin pääsi käymään. Että
ehkä Pyykönen väsytti itsensä tuossa toisen erään hallitsemisessa ja nyt sitten pääsi ponnistamaan Sidorans tässä. Tuossa lukee Sidorans ja tuolla lukee Sirodans. Joo, meillä on täällä nyt pikkasen eriäviä tietoja, mutta me menemme nyt tässä nyt tämän ammattinyrkkeiliiton antaman, mutta näin on tullut näköjään pieni kirjoitusvihre, emme välitä tästä. Sen sijaan välitämme siitä, että 4. ja viimeinen erä lähdössä, ja minä sanoisin, että tällä hetkellä ottelu on siinä meidän kannalta erittäin upeassa pisteessä, koska se on minun mielestäni tasan. Ensimmäinen erä tasan, erä 2 Pyykönen, erä 3 Sirodans. Ja lievällä intensiteetillä muuten odottivat, että kello kumahtaa ja nyt tuli kova lyönti perille. Ja siitä tulee valtaisan kova vastaus Jabilla. Nyt pitää Pyykösen pystyä hillitsemään. Minä tiedän, onko tämä nyt joku uusi lanseeraus, mutta hillitse ja hallitse. Latvialainen suojaa hyvin, hakee tuota paikkaa. Sieltä tulee nyt tuli oikean käden alakoukku. Ja sieltä kaksi komeaa. Oli komea lyöntisarja. Tai kombo, miten se nyt haluaa sanoa. Jaha, sitten pieneltä niskasinonnalta sen jälkeen heitetään lyönti ja sitten tulee kova pommi. Sitten se oli tulee niin kova Caselle pommi. punch Kyllä. latvialaiselta ja Pyykönen joutuikin nyt vähän aikaa himmaamaan. Nyt ilmoitettiin, että täältä löytyy sen verran tuota lyöntivoimaa, että kannattaa olla varuillaan. Ja tuo tuli kyllä isolta mieheltä erittäin näyttävästi. Ja nyt vähän sanotaan jo vähän, että elävä painon niskasta. Ja yleisö alkaa heräämään. Se on hyvä. Ja meillä on vielä jäljellä kuitenkin se main event pääottelu, kun minuutti 20 täyteen viimeistä erää. Ja nyt osuu minun mielestäsi Rodans kanssa todella hyvin. Ja tällä hetkellä hän on kyllä tämän 4. erän osalta, niin hän on johtava nyrkkeilijä tässä erässä. Nyt pitää ruveta Pyyköseltä sitten löytymään aivan uudenlaisia eväitä tämän kyseisen ottelun kannalta, jos hän haluaa tämän voittaa. Minun mielestäni Sirodans on tällä hetkellä hieman edellä. Yleisö alkaa lyömään kättä yhteen, kun tässä on minuutti 15 sekuntia vielä tätä 4. erää jäljellä. Ja latvialainen hakee sitä, sen näkee, että tuo oikea, ja sitten puskee Sirodans, ja tästä on tultava. Ja tämä on kyllä todella typerä temppu nyt sitten latvialaisnyrkkeilijältä. Hän ottaa tästä todennäköisesti pistemenetyksen, ja tämä saattaa kääntää koko ottelu. Näin saattaa päästä käymään. Erittäin typerä temppu nyt sitten Aleksandr Sirodansilta. Et en tiedä mitä. Ja sitten tippuu toisen kerran jo hammassuojat suusta. Joko tästä annetaan sitten toinen pistemenetys. Ja se kyllä tarkoittaisi sitten sitä, että ei tule tuosta pistemenetystä, mutta se olisi kyllä tarkoittanut sitä, että tämä ottelu olisi ollut Pyykösen heiniä. Hyvää lyöntisarja kroppaan ja niin antaa myös Sirodans takaisin vuorotellen. Isot miehet vaihtavat lyöntejä. Tässä ei nyt peruutella kyllä ei yhtään. Ja nyt tulee Pyyköseltä sitten komeaa sarjaa. Javi perään ja jälleen kerran pistää Pyykönen kyllä parasta. Sitä on 25 sekuntia suurin piirtein tätä erää jäljellä. Ja nyt pistää gladiaattorit sitten toisiaan oikein urakalla. Pyykönen lähtee hakemaan. Yrittääkö saada vielä ja siihen tämä ottelu päättyy. Ja minä sanoisin, että tuon myllyn jälkeen Petri Pyykönen ottaa kyllä tästä ottelusta voiton, mutta kyllähän saatiin viimeinen erä. Kyllä. Ai että, ja tästä on kyllä pakko todella niin kuin kehäkuuluttajakin ilmoittaa, että kyllähän on muuten upeaa, kun yleisö kannustaa molemmin puolin urakalla. Mutta minun nähdäkseni ensimmäinen erä tasan, seuraavat erät meni toinen Pyyköselle, toinen Sirodansille ja tämän jälkeen sitten tämä viimeinen erä, niin ensinnäkin johtuen tuosta todella typerästä puskemisesta, josta hän ottaa pistemenetyksen, ja sitten vielä tämä Pyykösen, sanotaanko viimeisen 25 sekunnin hirvittävä osumaprosentti ja lyöntisarjat, ne ratkaisee tämän ottelun nyt kyllä sitten
oululaiselle Steel Ring Productionsin nyrkkeilijälle. Samaa mieltä. Mutta mitä mieltä sitten on tuomaristo? Sieltä ei mennä nyt tällä hetkellä Pyykköseltä lähteä hanskatkaan kädestä. Käy jonkun verran, näyttäisi, että onko pientä ärtymystä, ei oikein tainnut tykätä nyt ihan jostain. Ja niin, ja nämä hanskathan vedetään siis aivan käsittämättömän tiukalle käteen. Niitä et omiin avuin kyllä juuri ota pois. No näinhän se on. Niistä Nauhat sidotaan ja teipataan vielä, niin eipä niitä oikein noilla rukkasilla irroteta. niin veitsihommina taitaa lähteä nuo teippaukset irti, että sen verran kireelle niin vedetään. Puhumattakaan sitten, mitkä siellä on ne käsien sidonnat ja nämä, niin sehän on ilmeisesti aivan omanlaisensa voodoo-tiede, joka menee sitten valmentajalta avustajalle tämmöisenä luomakunnan tietona. Niin se on vaativa laji sekin. Onko sinulla esimerkiksi itselläsi mitään taikauskoja näiden suhteen, että miten ne pitää laittaa, vai onko se vaan, että kun siihen kaveri tulee sen teippaamaan sulle käteen, niin se homma toimii sitten hänen oppien mukaan, vai pitääkö siellä olla tietyllä tavalla, että muuten tämä juttu ei toimi? No ei siinä mitään taikauskoisuutta tarvita, että ihan siinä ollaan sitoja, käsiesitoja, eli yleensä myös Katmanin ja toimiva herran armoilla, ja se on sitten meillä Steel Ringin ottelijoilla tuo Markku Pirinne, joka hoitaa nämä käsiesidonnat ja kulmamiehen päävalmennuksen. Terveiset siis Markulle täältä selostamon puolelta. No, Markku löytyy tuolta punaisesta kulmasta. No pitää sitten tämän illan jälkeen käydä toteamassa, mutta sanotaanko, kun meillä on vielä se pääottelu edessä, niin tämä oli kyllä erittäin hyvä alkupala sille, että mitä on luvassa. Nyt puuttuu vain se pääruoka ja sitten se jälkkäri siihen vielä, että nähdäänkö tänä iltana yksi tyrmäys. Sehän on tietysti se, kuten ollaan jo todettu, se ammattiotteluhomman kerma. Ja siellä nähdään muuten aikamoiset erot on näiden kahden nyrkkeilijöiden juurikin käsien sitomisten osalta, kun katsoo millä tavalla ne on teipattu. Joo, onko tuo hieman vahvemmat nuo sidonnat latvialaisilla? Sanoisin, että on aika paljonkin. Näyttäisi Rystysten kohdalla olevan enemmän teippausta, mutta nyt sitten tähän tärkeään hetkeen. Selostamohan sanoo, että tämä menee sinihousuisille. Meni seuraavasti 40-35, 38-37, Oho, se oli tiukka. 39-37. Voittaja Petri Pyykkönen. Kyllä tämä, mutta tuo, että siellä oli mitä 40 ja 35, niin se on kyllä hurja pisteero. Ihan noin selvä se ei minun mielestä ole, että puhutaan 5 pisteen erosta, mutta Pyykkönen ottaa ja siellä voiton ja siitä nähdään myös tuuletuksen puolelta, että tämä teki